paljon asioita, mitä ei itse osannut edes niinku arvata tai ottaa huomiota, niin sellaisiin asioihin vinkkiä. Byrokratiaa, paperiasioita paljon ja semmoinen turva tuli sieltä. Kyllä niinku, että ei nyt mokata heti tätä hommaa. Että. Kyllä, ja ennen kaikkea se, että neuvottiin kyllä erittäin hyvin, mistä hakea ja mitäkin tietoa sitten, että neuvonta oli hyvä kyllä.